Hyvää huomenta aamukatsauksen lukijat Indoisin. Kuulijatkin analyytikko Jesse Kinnusen kanssa tällä videolla. Sipusta sijoituskohteena puhutaan vähän kolmannen kvartaalin tuloksesta ja sitten yhtiön pitkän aikavälin näkyvistä, kuinka kestävällä pohjalla se osinko oikein on. Jesse, ihan ekana niin käydään läpi tuo kolmannen kvartaalin tulos. Miltä näytti analyytikon silmi? No kyllä se oli operatiivisesti isossa kuvassa meidän odotusten mukainen. Mm. Eli yläriivillä kehitys jatkoi myönteisenä, bruttovuokrat kasvoi noin 5% vertailukaudesta. Ilman kertaluontoisia eriä, niin tämä vuokraustoiminnan tulos kasvoi noin 7% vertailukaudesta, mikä on niin kuin Sipusen kaltaiselle yhtiölle hyvä saavutus, ja se oli meidän niin kuin ennusteen mukainen. Mutta sitten yhtiö kirjasi negatiivisia käyvänarvon muutoksia tähän Q3-tulokseensa, noin 800 000 €, jonka takia sitten tämä raportoitu tulos jäi meidän odotuksista. Mutta me oltiin aikaisemmin jo odotettu, että nämä ylläpitokorjaukset kasvaa, niin se ei tullut niin kuin massiivisena yllätyksenä. Ja katsoa vielä, niin kuin yhtiöhän ei anna ohjeistusta, tai ei antanut virallista ohjeistusta niin kuin tuloksessa, mutta raportoi tämmöisen seuraavan 12 kuukauden tuottokyvyn. Se itse asiassa nousi 13% vertailukaudesta, mikä oli meidän mielestä erittäin hyvä saavutus. Yhtiö kasvaa hyvää vauhtia, 7% osinkotuotto. Minkä takia sä käännyit myy puolelle? Huom, meidän suositukset on siis 12 kuukauden tähtäimellä. Puhutaan vähän, miksi sun mielestä ei ole nyt tällä hetkellä niin hyvä sijoitustapaus? Joo, ihan niin kuin sanoit tosiaan, niin osinkotuotto meidän ennusteessa lähivuosina on 7% ja se osinko vielä kasvaa 5% lähivuodet vuosittain. Sekin vielä. Mutta niin kuin pääsenä syy, miksi me käännyttiin myyntitasolla, on tämä arvostustaso. Eli tämä osakekurssi on noussut 36% vuoden alusta, ja meidän mielestä arvostus on korkea. Mm. Että se on nykyisen selkeällä preemiolla, 60% preemiolla tähän viimeisen nettovarallisuuteen. Arvostuskertomus on selkeästi verrokkiryhmän yläpuolella, ja myös niin kuin koholla tähän osakkeen historiallisen arvostustason nähden. Joo, eli sun mielestä osinko ei ole niin laadukas, että 7% osinkotuotto ei itsessään riitä, että se pitäisi olla enemmän toisin sanoen. Joo, kyllä se niin kuin pitää suhtautua tähän niin kuin, ensinnäkin yhtiön laatu, niin kuin sanoit, eli tämä kiinteistöportfolio, vaikka siinä on tullut nyt uusia kohteita, tässä on parantunut se portfolion laatu, niin siellä edelleen on aika paljon tämmöisiä 60, 70, 80, 90-luvun alun kohteita, niitä on tuommoista niin 35% portfoliosta. Ja näihin meidän mielestä sisältyy riski, niin kuin, että voi tulla yllättäviä peruskorjauksia lähivuosina, ja ylläpitokorjausten tarve kasvaa. Lisäksi näissä on niin jäännösarvoriski. Et osa näissä kiinteistöissä sijaitsee hyvin pienillä paikakunnilla, ei millään pahalla näitä toista kukaan ei pahtaa mieltään, mutta tämmöisen niin sysmä keuruu, tämmöisen hyvin pienellä. Ja siinä on riski se, että kun se vuokrasopimus päättyy, se vuokrasopimus on keskimäärin 5 vuoden mittaisia, niin sen kiinnostun arvo on hyvin lähellä nollaa sen jälkeen. Ja me ollaan arvioitu, että tämmöisiä niin kohteita, missä on portfoliosta, niin noin 2-3% voisi olla tämmöisiä, missä niin jäännösarvo on hyvin matala. Onko toi 2-3, se kuulostaa semmoiselta niin hallittavalta luvulta, mutta onko se niin iso tai pieni Sipuksen kontekstissa? No ei se mikään massiivisen suuri ole, mutta sitten niin näistä ylläpitokorjauksista, niin tosiaan IFRS-maailmassa nämä ylläpitokorjaukset menee käyvänä muutoksina ja ne vaikuttaa tähän niin raportoiden tulokseen, jolloin sitten niin meidän ennusteesta yhtiön tuloskasvu ei ole lähivuosina niin vahvaa, mitä tämä tuottokyky voitaisi ymmärtää, tämä 13%. Ja me ennustetaan, että ne ylläpitokorjaukset kasvaa. Meneekö se tyssääkö sun tuloskasvu käytännössä niin nollaan muutaman vuoden sisään? Kyllä, eli käytännössä sitten niin kuin, no yksi syy, miksi tämä tulos kasvaa, on se, että yhtiö investoi voimakkaasti. Eli yhtiö on nyt kertonut, että investoi noin 50 000 € vuosittain uusiin kiinteistöihin. Lisäksi me ennustaa, että yhtiö jälleen rahoittaa ensi vuoden lopussa sen JVK-lainan. Ja näiden myötä se niin kuin tulos kasvaa. Mutta sekä me itse ennustaa, että se tuloskasvu hiipuu nollaan. Eli meidän mielestä tuloskasvun näkymät on pitkällä aikavälillä heikot. Joo. Koska se velkaantuneisuus kasvaa niin suureksi. Se LTV menee tuonne 60%, että se ei mahdollista enää uusia kiinteistöhankintoja. Eli käytännössä yhtiö tarvitsisi lisää uutta omaa pääomaa, että se pystyisi rahoittamaan nämä. Niin tuloskasvu. No tästä päästäänkin seuraavaan kysymykseen, kun yhtiöllä kuitenkin lienee aikamoisia kasvuambitioita, niin jos on pitkäjänteinen holdaaja tässä Sipuksessa, niin se on varmaan käytännössä tarkoittaisi osakeanteja tavalla tai toisella. Totta kai ei vielä tiedetä, onko niin tulossa, mutta jos haluaisi kasvaa, niin se vaatisi niitä, niin onko se silloin hirveän houkuttaa, niin kuin miten tämä riskiprofiili muuttuisi siinä vaiheessa yhtiöllä? Kyllä se sijoittajan kannattaa huomioida, että tosiaan yhtiö on selkeästi maininnut, että tällä hetkellä heillä on kiinteistöjä vain Suomessa, mutta on maininnut, että haluaa laajentua myös muihin Pohjoismaihin, ja näkee myös Ruotsin mielenkiintoisena markkinana. Ja käytännössä sitten, mitä niin kuin yhtiö tulisi tekemään, on se, että se vaatisi niin kuin osakeantoja, tämä laajentuminen. Ja tähän niin kuin liittyy aina riskejä, että jos yhtiön liiketoiminta nojaa ulkopuolisen rahoituksen saatavuuteen tai tämä niin kuin kasvu, niin siihen aina liittyy riskejä, että mikä se markkinatilanne on, millä ehdollista rahoitusta saa,
niin se ei niin kuin ole niin kuin täysin niin kuin riskitöntä sijoittajille. Onko tämä osinko, vaikka se niin kuin näyttää sinänsä hyvältä, mutta tietysti nyt me puhuttiin jo, että tämä portfolio laadussa on ehkä toivomisen varaa, mutta onko tässä osingon leikkaus riskiä sun mielestä lähivuosina? No sanotaan, että jos nämä yhtiöt ei onnistu löytää uusia hankkeita, eli ei onnistu investoimaan, niin jotta saataisiin niin uutta kassavirtaa niille investoille, ja tämän JV-kolan jälleenrahoitus epäonnistuisi, niin kyllä se niin kuin on olemassa riski siihen, koska se osingonjakosuhde kasvaa meidän ennusteessa yli melkein 90%. Joo. Ja saman aikaan, kun sun ylläpito on investoinnissa kasvupaineita, niin osingon ylläpiteminen menee vaikeammaksi. Eli on olemassa totta kai riski. Joo, eli sijoittaja, joka haluaa kiinteistösektorilta osinkotuottoa, niin löytynee ehkä sitten aina varmempiakin vaihtoehtoja niin sanotusti. No kaikki on suhteellista. Kyllä tässä niin kuin Sibuksen liiketoiminta on niin kuin matala riski itsessään meidän mielestä, että se on niin kuin vastasyklistä tai että niin kuin, ei ole suhdanteesta riippuvaista, on defensiivistä. Verkkokauppa ei esimerkiksi uhkaa tätä niin kuin, näitä ruokakauppakiinteistöjä merkittävästi. Et sinänsä tässä on, niin kuin, on kyseessä on defensiivinen osake. Joo, yhtä kaikki. Tosiaan ihan viimeisenä kysymyksenä tuo nyanssi, myyssuositus, sitä annetaan suht harvoin, mutta tämä ei liene mikään sellainen NS-paniikkimyy, että on ihan lahotalo kyseessä, vaan pikemminkin, että ei houkuta ostaa lisää näillä hinnoilla. Ei ole mikään paniikkimyy, tosiaan meillä on tiukat kriteerit, millä niin kuin eri suositukset annetaan, ja myyssuositus tarkoittaa sitä, että osakkeessa on kantoskuukauden tähtävällä meidän mielestä 5% tai enemmän laskuvaraa. Joo. Mä en niin kuin itse pysty fundamenttipohjalta perustelemaan nykyistä arvostustasoa osakkeelle, jonka tässä on meidän mielestä laskuvaraa tässä niin kuin arvostustasossa ja osakeseuraavat 12 kuukautta. Joo. Kiitos Jesse kommenteista. Toivottavasti katsoitte, saatte uusia aineksia, jos olette miettineet Sibusta sijoituskohteena tai omistatte osaketta ainakin pitkän aikavälin näkymiin. Jos ei muuta, käykää seuraa yhtiö Inderes.fi ja lukee Jesse viimeisen analyysi sieltä. Kaikille tässä vaiheessa kivaa talven aloittelua, lukikaa analyysiä, tehkää hyviä osakepoimintoja.